ja vielä urheilua. Hyvää iltaa. Suomi pelaa koripallon EM-turnauksen jatkopeleissä. Paikka pudotuspelivaiheessa varmistui, kun Suomi voitti Tšekin 10 pisteellä. Suomalaisista kentän kuningas oli jälleen Lauri Markkanen, jonka saalis oli 34 pistettä. Tunnelma Prahassa on katossa jo ennen ottelun alkua, paikalla tuhansia suomalaisia ja vielä enemmän tšekkejä. Suomi tulee otteluun tuulispäänä. Tšekkien entisen NBA-pelurin Tomas Satoranskin nosto menee ohi, levypallo talteen ja kentän nykyinen NBA-peluri, se suomalainen, pääsee donkkaamaan. Suomi menee 3 minuutissa 9 pisteen johtoon. Susijengin hyvä vire jatkuu ja Sasu Salin on jälleen iskussa 3 sisään. Suomalaiskatsomo hiljenee, kun Lauri Markkanen toisella jaksolla liukastuu. Takapuoli tömähtää, mutta peli jatkuu. Tšekkien Euroliiga-jyrä Jan Veseli näyttää, mistä puusta on tehty. Mikael Jantunen taipuu, kun Veseli nostaa 2. Tšekki saa vauhdin päälle ja Suomen 16 pisteen johto sulaa tauolle mentäessä 6. Toinen puolikas. Elias Valtonen esittää osaamistaan. Pari nättiä harhautusta ja 2 sisään. Suomen kuumakätisimmät ovat tänään Markkanen ja Sali. Riisto ja peräänkaarelta korisukkaan. Taistelu jatkuu molemmissa päissä. Henrik Antonen panee kroppaa peliin, saa palkkioksi virheen eikä tykkää yhtään. Tšekin otteet kovenevat viimeisen jakson alkuun 4 virhettä minuuttiin. Suomen johto pysyy sitkeästi muutamassa pisteessä. Tšekki upottaa 3, mutta hetkeä myöhemmin Valtonen tekee saman. Minuutti ennen päätösvihellystä Markkanen täräyttää alley-oopin ja ottelu on taputeltu. Loppuluvut 98-88 ja Suomi pelaa varmasti jatkopeleissä. Täällä oli aika monta kattomassa eilen, kun me hävittiin Serbialle 30 pinnaa. Mä toivon, että koti Suomessakin moni katsoi sitä. Että kyllä meidät pistettiin aikamoiseen mankeliin, mutta osoittaa hienoa karakteria, eli luonnetta, että me nollattiin se hetkessä. Eka hoidetaan toi Hollanti nyt tosta kunnialla ja sitten katsotaan, ketä sieltä mahdollisesti tulisi vastaan. Ja ei mitään, koetaan tehdä historiaa ja mennä siitä ekasta jatkopelistä sitten jatkoon, mutta askel kerrallaan.